Okei, tänään on kokeiltu tuota ihme baldia, jos taippaat tän, niin tapahtuu jotain. Ja eikä vaikka tosta äänestä tuolla takana, mutta joo. Ja ei siis ei tää ei. Laitan sen koodin tohon eteen, että mä muistan sen. Ja sit mennään tilaamaan baldia. Mä en siis ymmärrä, että miten Baldi niinku tää peli, miten se on hyväksytty? Ja joku Play Protectin vahvistaman, niinku miten on voinut vahvistaa sen? Mä oon ihan kärkyttynyt siitä, mutta täällä mennään nyt saattaa. Ai jumala! Ai jumala! Sitä. Joo, back. Start, joo, load. I don't care! Ei varbaldi. Miten väärin? Mä en osaa enää pelaa baldia. Huita on pelottavaa, kun et osaa pelaa. Bam. Paljon mä. Mä telinkin väärin. Sitten. Se on miinus. Kyllä mä uskon, että se on miinus. Joo, ei. Yksi. Okei, mä tein nyt. Kuulut. Saat se normaals läpi. Joo, mä taidan aloittaa alusta. Eli aloitetaan. En taas osaa matikkaa. Niinku mä en oo saanut koulussa koko ajan aikana. Oh, hi ugly. Mä ei ollut welcome. Tästä oikeesti tarinaa on tapahtunut. Ole ei ole. Ei. No mitä alkaa alusta? Education and learning. That's me. On mitäs kyllä. Kukaan se on ihan kohta, mutta oh my god, watch. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the floor doing. Ei mä taas tein väärin. Mun piti tehdä se ensimmäinen vastaus väärin, että mä pääsen ulos täältä. Nytsin. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Nyt mä muistan, että... Now it's time for everybody's favorite subject, math. Nonni. 2. Mikä se on? Tuo kohta on niin vaikee. Mä en ymmärrä tuota viimeistä. Tai siis tuo keskimmäinen. Can't think about it. Quality. Isolation. Oli. Open this. Baldi, leave me alone. Please. Run. Holy Spirit. Baldi.
collect 2 notebooks before you can use these doors. Baldi. You need to collect 2 notebooks before you can use these doors. Okei, monta siis taas aloittaa alusta. Mä en haluaisi 4 juttua koskaan mun elämään. Education and learning. Joo, That's slap, me. slap, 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 slap. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Welcome to learn your app. Now it's time for everybody's favorite subject. Nolla. We're doing fantastic. Problem 2. 4 minus 4 equals... Sorry, Baldi. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. En saa tätä tehtyä. Slapi, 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 slap, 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 slap. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject. Nolla. Onpa vaikea. The door open. Please. Please. Sitten mä käyn katsoa sen vastauksen. Se vastaus on 3, 17, 18. Joo, mene! 3, 17, 18. Elephant hit. Kalfete? What? What? Leave me alone! Hä? En mä voin. Voin nyt läpi? Vetankohan? Se hävis. Mitä tapahtuu? Tuolla on reikähän mä haluan. En pysty kattoo alas, mutta siellä on reikä. Pystyn kattoo näin. Siellä on iso reikä. Kuka sä oot? Mitä siinä lukee? Mä en saa selvää. Black hole. Black hole. Okei, normaalilla teillä. 14, kun mä nyt kameraan. Joo, okei, mutta tää video oli tässä ennen kuin tää tyyppi tappaa mut. Niin, tää se ei voi tappaa mua. Tää video oli tässä ja me löydettiin paljon joku secret. Eli siis, no niin hei hei.